Oikein hyvää maanantai-aamua kaikille ja hyvää saamelaisten kansallispäivää. Joo, mä oon tosiaan Johanna Laaja ja myöskin Unicefilta tulen ja mun työnkuvannani on nämä lapsiystävälliset kunnat ja teistä osan kanssa ollut ilo työskennelläkin. Kuinka moni teistä tulee lapsiystävällisestä kunnasta, Unicefin lapsiystävällisestä kunnasta? Okei, loistavaa. Tosi moni. Eli varmaan aika paljon tuttuakin asiaa tässä mun esityksessä teille, jotka olette näiden asioiden kanssa työskennellyt, mutta lähdetään sillä ihan perusteista, koska noin puolet oli kuitenkin, puolelle tämä on varmaan aika uuttakin asiaa. Hyvä. No, meillähän on sille mahtava toimintakenttä, että kun me sanotaan tekevämme töitä lapsiystävällisen kunnan eteen, ja, niin kaikki on sitä mieltä, että se on erittäin hyvä idea ja kaikki on meidän puolella. Kaikki on sitä mieltä, että se on tosi tärkeää työtä. Ja niin kuin Inka tuossa jo puhukin, niin esimerkiksi just nämä lapsen oikeuksien sopimuksen periaatteet on aika hyvin meillä kansallisessa lainsäädännössäkin, mutta se ongelma ja se haaste on meille ehkä just tässä toimeenpanossa. Ja siksi on tosi tärkeää, että me ollaan täällä tänään ja mietitään just tätä toimintakulttuuria, just sitä toimeenpanemista ihan siellä hallinnon tasolla, kun sitten toisaalta siellä ihan arjen käytännöissä. Tämän Kati jo näyttikin, eli LAPE-hankesuunnitelmassa on tämä tavoite. Tässä on minusta kiinnostavia sanoja just tämä, että mitä on nämä välineet, että me saadaan välineet tietoon ja lapsen oikeuksiin perustuvaan päätöksentekoon. Ne on varmasti just näitä Inkankin mainitsemia lapsivaikutusten arviointeja, lapsibudjetointia, mutta ne on varmasti myös monia muita asioita ja niitä on kiinnostava nyt lähteä yhdessä sit tutkimaan. Ja mä yritän tässä vähän ehkä avata, että mitä ne on just tässä lapsiystävällinen kuntamallissa Unicefilla tarkoittanut. Ja myöskin toi toimintakulttuuri on tietysti semmoinen sana, joka varmasti vaatii vähän semmoista avaamista ja pohdintaa, että mitä me just sillä myös tarkoitetaan. Ja ihan toi sama tavoite on tässä meidän lapsiystävällinen kuntamallissa. Eli just tämä, että tuetaan kuntien päätöksenteon lapsioikeusperustaisuutta. Mä oon tolleen näppärästi laittanut tommosen hyperlinkin tonne, niin se auttaa teitä tosi paljon nyt, että te näette, mistä saa lisätietoja tästä mallista. Mutta mulla on tuolla kyllä materiaalit ihan painettunakin, niitä riittää varmaan lähes kaikille. Ja ainakin noihin ryhmätöihin sitten puimalla työskentelyssä iltapäivällä ja noin. Mutta tässä nyt vähän perustietoa siis tästä lapsiystävällinen kuntamallista. Tämä on kansainvälisen Unicefin luomaan Child Friendly Cities-malliin pohjautuva. Sitä on vuodesta 1996 jo tehty. Ja tämä on tosi erilainen eri maissa. Tätä on Nepalissa, tätä on Australiassa, Ranskassa, vaikka missä maailmalla. Ja ne on tosi erinäköisiä. Briteissä vaikka se on, kun kohdistuu lähinnä lastensuojelun kehittämiseen. Australiassa siinä on semmoisia tasoja, että sä voit päästä aina niin kuin pronssia tai hopeaa tai kultaa ja ne on hyvin erilaisia. Ja siksikin ehkä tämä on tosi hyvä tähän LAPEen tämä meidän malli, koska tämä on luotu tosi vahvasti Suomen kontekstiin. Tässä on todella mietitty, että mitä juuri Suomessa tarvitaan, jotta voidaan kehittää lapsiystävällisiä kuntia ja nyt sitten maakuntia. Ja tämä on tosiaan Hämeenlinnassa pilotoitu 2012. Meillä on täällä Markku Rimpelä ja Mervi Hiltunen, jotka on ollut mukana tässä kehittämistyössä ihan alusta asti. Hyödyntäkää heitä tässä myöhemminkin. He tietää tosi paljon. Ja nyt sitten tällä hetkellä mukana 14 kuntaa, joista 5 on saanut jo tämän tunnustuksen. Ja nyt on ehkä ihan hyvä sanoa tässä vaiheessa, että nythän tässä ei tämän LAPE-työn myötä ei tule tulemaan Unicefin lapsiystävällisiä kuntia lisää. Että tässä tulee kaksi tämmöistä vähän niin kuin rinnakkaista mallia. Eli me jatketaan tämän meidän perusmallin pyörittämistä. Me tälläkin hetkellä nyt otetaan lisää kuntia, jotka sitten lähtee tekemään tätä mallia näin. Mutta te pääsette hyödyntämään näitä kaikkia materiaaleja, meidän osaamista, apuja. Mutta tässä ei ole semmoista samanlaista tunnustuselementtiä mukana sitten tässä LAPE-työn lapsiystävällinen kunta toiminnassa. Ja tosiaan tämä ei ole mikään semmoinen hanke tai projekti ollut missään vaiheessa, vaan tämä on ihan tämmöinen jatkuva kuntien oman kehittämistyön väline. Ja me ollaan tässä tämmöisenä kehityskumppanina kriittiseksi ystäväksi joskus on kuvattu, että tullaan tavallaan paikalle ja ollaan niin kuin samalla puolella ja halutaan hyvää ja yhteistä, mutta tullaan ehkä välillä sitten pointtaamaan sellaisia kehityskohtia. Ja tässä mallissa kehitetään ihan koko kuntaa. Kaikkia siellä on mukana mahdollisimman laajasti koko kunnan kirjo päätöksentekijöistä, virkamiehistä,
kolmannesta sektorista kaikista. Ja kun tätä kehitettiin, niin tässä oli tosi iso päätös just siinä, että kehitetäänkö semmoinen standardisoitu malli, jossa meillä olisi niin kuin ajatus, että meillä on vaikka 20 kriteeriä, ja sitten kun ne täyttää, niin sitten on lapsiystävällinen kunta. Silloinhan tällä ajatuksella niin joku vaikka kunta, joka ei nyt ole mukana tässä mallissa, niin voisi vaan sanoa, että hei, me täytetään nuo kriteerit, me voidaan ottaa se teidän tunnustus ikään kuin tästä suoraan. Mutta tämä ei toimi nyt niin, tästä ei tehty sellaista mallia, vaan todettiin, että jokainen kunta on oman kehittämistyönsä paras asiantuntija. Ja tässä on tärkeintä se, että on se halu lähteä tekemään tätä kehittämistä. Ja tähän jäi oikeastaan vähän niin kuin 4 kriteeriä, jotka on niitä, mitä me katsotaan ennen kuin tunnustus annetaan. Ja se on just se, että nämä muutokset, mitä tehdään, on rakenteellisia, pitkäkestoisia, systemaattisia. Me ei haluta, että on vain joku hieno juhla aina lapsen oikeuksien päivänä vaikka. Me halutaan, että se menee sinne niin kuin rakenteiden tasolle ja tuottaa semmoista pitkäkestoista. Sitten poikkihallinnollisuus, no minkä just sanoinkin. Ja se on ollut ehkä yksi sellainen, mitä kunnat on eniten sanoo, kun kysyy, että no mitä tämä on tuonut teille tämä malli, niin se on ehkä yksi sellainen, että on oikeasti saatu vaikka kolmannen sektorin toimijoita mukaan ihan uudella lailla. Tai saatu niin kuin oppia siellä kunnan sisällä, että vaikka varhaiskasvatukseen luotu joku tosi hyvä malli, niin sitten se on saatu jotenkin kopioitua myös muualle sitten, kun on yhteinen tällainen, missä lapset on keskiössä, se lapsiasia on keskiössä sen koordinaatioryhmän kokoontuessa. Tärkeää on myös se, että osallisuus toteutuu, eli että lapset ja nuoret on mukana tässä kehittämistyössä. Ja tärkeää on myös se, että se ei ole mitenkään sellaista näennäistä kehittämistä, vaan että ne lapset on mukana siinä oikeasti suunnittelussa, toimeenpanemisessa ja siinä arvioinnissa koko sen prosessin myötä ja mukana siinä kaikessa. Ja sitten siitä on tietysti tärkeää myös tiedottaa, eli tämä on yksi, mitä lapsen oikeuksien komitea on just suositellut Suomelle, että lapsen oikeuksien tunnettuus paranisi, niin se on myös mukana tuossa mallissa. No tämä on nyt tämä meidän, tämän UNICEFin lapsiystävällisen kuntamallin kuvio, kehittämiskuvio, mutta tässä on ehkä hyvä huomioida kuitenkin tämä tämmöisiä elementtejä, jotka varmasti myös tässä LAPE-työssä olisi tärkeitä. Eli se, että tämmöinen koordinaatioryhmä perustettaisiin ehkä, tai jollain muulla tavalla sitten turvattaisiin se, että se on tällaista koko kuntaa koskevaa ja poikkihallinnollista. Sitten on tämä alkukartoitus, minkä kaikki kunnat tekee noiden meidän materiaalien avulla. Ja siinä on tosi tärkeää myös, että tulee se tietopohja. Me mietitään, että millaista tutkimustietoa meillä on, millaista viranomaistietoa meillä on, millaista kokemustietoa meillä on sieltä kunnasta. Ja näitä kaikkia yhdistelemällä niin me saadaan semmoinen kuva siitä, että mitä oikeasti kannattaa lähteä kehittämään, mitkä on ne keskeisimmät kehittämiskohteet. Ja sitten sitä varten tehdään tämmöinen toimintasuunnitelma ja sitä myöten sitten kehittämistyötä tehdään. No tämäkin on suoraan tuosta LAPEn projektisuunnitelmasta tämän lapsiystävällisen kunnan osalta. Näyttää ehkä tutulta tuon Inkan esityksen jälkeen, eli tässä tämä lapsen oikeusperustaisuus toisin sanoen tarkoittaa just sitä, että nämä yleisperiaatteet, jotka Inka jo esittelikin, niin ne toteutuu siellä niin politiikan tasolla, kaikkien strategioiden tasolla kuin sitten siellä arjessakin. Eli toi lapsen edun harkintahan nyt aika pitkälti tarkoittaa just sitä lapsivaikutusten arviointia ja sitten lapsibudjetointia. Mutta se on myös tosi tärkeää, että se on siellä toimintakulttuurin tasolla, siellä arkisella tasolla. Esimerkiksi kun me koulutettiin opettajia osana tätä lapsiystävällinen kuntamallia, niin yksi opettaja just sanoi, että he oli miettinyt, että kun nuorilla on niin vaikeaa tulla 8 aamulla kouluun, ja sitten oli tätä uutta tutkimustietoakin siitä, että teini-ikäisillä on vaikea herätä aamuisin ja näin, niin he päättivät, että no he aloittaakin vasta 9 kaikki tunnit. Ja siellä oli paljon vastustusta opettajilla, koska he koki, että tämä on niinku hyvä puoli tässä työssä, että pääsee aikaisin iltapäivällä kotiin, ja sitten se tietysti piteni sieltä päästä ja muuta, mutta vuosi sen kokeilun jälkeen niin he olivat sitä mieltä, että tämä on tosi paljon auttanut heidän koulun toimintaa ja muuttanut niin kuin tavallaan sitä, miten se pyörii se homma. Niin, tämä oli minusta vain hyvä esimerkki sellaisesta, että siellä uskallettiin haastaa tällaisia niin kuin tosi totuttuja rakenteita ja lähteä tekemään jotain vähän uutta ja oikeasti niin kuin miettiä sitä lapsen etua, eikä ehkä niinkään sitä, että miten ne opettajat halusivat järjestää sen työpäivänsä tai,
tai muuta, vaan että lähdettiin oikeasti sen lapsen edun kautta. Sitten on tämä lasten ja perheiden moninaisuuden huomioiminen, yhdenvertaisuuden edistäminen. Tämä on ehkä semmoinen yksi, mikä tuottaa enemmän niin kuin pohdintaa kunnissa, musta tuntuu. Sanokaa, jos olette eri mieltä, te kunnat, jotka täällä olette, mutta et noi osallisuuteen esimerkiksi on hirveän paljon jo kaikkia valmiita malleja ja on tehty tosi paljon sitä työtä ja kunnissa on hirveästi osaamista sen osalta. Ja on toki myös yhdenvertaisuuden osalta, mutta siinä ehkä vielä enemmän kysymyksiä auki siinä, että mitä kaikkea sen osalta voi tehdä. Ja kansalaisjärjestöpuolellahan on tosi paljon hyvää osaamista tähän. Esimerkiksi monimuotoiset perheet, verkosto, joka on mukana tuossa LAPE-ohjausryhmässäkin, ja SETA ja monet muut tekee tosi hyvää työtä ja auttaa kyllä myös tässä. Nythän yhdenvertaisuussuunnittelu on tullut paljon laajemmaksi velvoitteeksi. Esimerkiksi kaikkien koulujen täytyy tehdä yhdenvertaisuussuunnitelmat. Niin tämä on myös yksi sellainen, mitä kannattaa miettiä osana tätä lapsen oikeusperustaisuutta, kun kehitetään sitä. Ja sitten tosiaan tämä lasten näkemysten kunnioittaminen eli osallisuus. Meidän kunnissa on tehty tosi paljon kiinnostavia erilaisia kehittämisjuttuja sen osalta. Esimerkiksi Rovaniemellä vaikka tämmöinen demokratia. Kasvatuspilotti päiväkodeissa, missä on sitten ihan pienetkin lapset päässeet tosi paljon päättämään sen päiväkodin toiminnasta. Ja muutenkin just näiden ihan varhaiskasvatusikäisten lasten osallisuutta on hienosti kehitetty kunnissa. Ja lisäksi tietysti nämä nuorisovaltuustot ja muut, mutta niin kuin Inka sanoi, niin me ehkä kaivattaisiin vielä muutakin kuin vaan nämä meidän lakisääteiset edustuksellisen osallisuuden menetelmät. Et siinä on ehkä semmoinen jonkinlainen kehittämiskohde, että me löydettäisiin tosi monenlaisia tapoja, jotka sais myös tosi monenlaisia lapsia, myös esimerkiksi vähemmistöryhmiin kuuluvia lapsia mukaan tähän meidän työhön ja kehittämistyöhön. No, meiltä löytyy siis tosiaan tätä materiaalia, eli toi lapsen oikeuksien sisältö on tosi hyvin yritetty muotoilla just tämmöiseksi kuntakontekstin, kuntakieleen. Ja tässä nämä näkyy nämä meidän rakennuspalikat, jotka löytyy siis myös tuolta pöydältä, voitte napata mukaanne. Ja täällä jälleen kerran toistuvat nämä meidän yleisperiaatteemme sieltä lapsen oikeuksien sopimuksesta. Eli tärkeinä siellä näkyy tuo tunnettuus, sitten on tuo syrjimättömyys, yhdenvertaisuus. Ja tuo osallisuus kattaa 6 palikkaa näistä 10, eli se on hyvin keskeinen tässä. Ja se nähdään ei vaan tämmöisenä poliittisena kansalaisoikeuksiin liittyvänä osallisuutena, vaan myös sosiaalisena osallisuutena. Ajatuksena vähän, että se on ehto ehkä sille, että voi osallistua yhteiskunnallisella tasolla, että on tämmöinen yhteisöllisyyttä kehitetty, tuntee kuuluvansa siihen omaan yhteisöönsä ja ryhmäänsä. Ja näiden kaikkien palikoiden alla on sitten näitä tarkistuslistoja. Eli siellä on yhteensä yli 100 kysymystä, jotka kunnat käy läpi, kun he alkaa tehdä sitä alkukartoitusta. Ja näitä ei kyllä niin kuin yksi toimiala voi tehdä. Se ei auta, että vaikka sivistystoimiala alkaa niitä katsoa, koska siellä on tosi laajasti eri toimialoja koskevia kysymyksiä. Niin se tekee siitä jo poikkihallinnollista, kun tämän käy läpi. Ja nämä kyllä avaa tosi hyvin sitä, että mitä ne tarkoittaa, jos joku tuommoinen lapsen oikeudet tunnetaan, niin ei vielä ehkä kauheasti avaa sitä, niin tämä kyllä auttaa siinä, että näkee sen kaiken kirjon, sen monipuolisuuden, mitä tämän alle tulee. No, meillä on tällä hetkellä muutama kehittämismeininki itsellämmekin. Yksi niistä on just tämä, että me kerätään hyviä käytäntöjä, tuolla on meidän Saara, joka on tässä työssä vastaavana ja kerää sieltä erilaisia just näitä hyviä esimerkkejä siitä, minkälaista työtä on tehty. Ja tämä on varmasti myös sellaista, joka teitä tulee sitten tässä kevään mittaan hyödyttämään. Sittenhän tässä LAPE-työssäkin on tarkoitus just kehittää myös tätä indikaattorityötä, eli pohtia sitä, että miten pystytään osoittaa sitä muutosta. Me ehkä usein, niin kun meillä on semmoinen näppituntuma, me nähdään sitä siellä meidän työssä, että kyllä tässä on menty eteenpäin ja kyllä me huomataan, että asenteet on vaikka vähän muuttunut, mutta et miten oikeasti sitä saatais todennettua myös sitten ihan jonkun indikaattoreiden valossa.
Ja me ollaan nyt mukana sellaisessa hyvän mittahankkeessa, jossa on 13 eri keissiä valtakunnallisesti, ja siinä sitten yhdessä pyritään kehittämään tällaista vaikutusten arviointiosaamista. Ja siinä varmasti sitten jotain indikaattoreitakin tulee, on laajusta ajateltu hyödyntää jotain kouluterveyskyselyn kysymyksiä ja muita, ja se on sitten myöskin jaettavissa teille kaikille, kun se valmistuu tässä kevään aikana myöskin. No vielä yksi tämmöinen, tämä on Australian Child Friendly Cities-mallin tällainen jaottelu, ja tämä oli minusta ihan hauska tuore, vähän niin kuin sama asia ehkä eri lailla. Heidän mielestään kaikkein keskeisintä on se, että lapsiystävällinen kunta pitää huolta, että jokaisella lapsella on mahdollisuus etsiä, löytää ja kokeilla. Tähän voisi lisätä sen osallistua. Niin, ettei fyysiset, sosiaaliset tai kulttuuriset tekijät estä häntä. Tämä herättää minusta hirveän kiinnostavia kysymyksiä just siitä, että mitä se vaatii, että me päästään tekemään tällaista työtä. Meidän tarvii ensin ehkä tunnistaa näitä asioita. Meidän pitää pystyä niin kuin nimeämään sitä, että mitä ne tekijät on. Meidän pitää herkistyä näkemään niitä, vaikka me kuuluttaisiin itse niin kuin oltaisiin kantasuomalaisia, meidän pitää pystyä katsomaan vähän toisin silmin, meidän pitää pystyä laittamaan ne ihmisoikeudet toteen siinä, että me oikeasti nähdään, mitkä ne haasteet on, ja lähteä miettimään, että millä pienillä askeleilla ne muuttuu. Tässä on vielä sitten vaan tämmöinen koonti vähän, jos palaatte tähän diasarjaan, niin voitte tästä katsoa, että mitä kaikkea se lapsiystävällinen kunta tai sitten myöhemmin maakunta tarkoittaakaan. Mä yritin tehdä vähän tällaista koontia, kun se oli musta niin hyvä se Maria Kaisan silloin pari viikkoa sitten se dia. Ihan jos saatat nyt kuvan siitä, kun mä oon lainannut sun diaani. Mutta tätä oli tämmöinen, että miten muutosta saadaan aikaan, ja siinä oli listattu just näitä toimia. Niin mä vähän otin sieltä noita sinisellä olevia ja yritin keksiä, että no mitä pyritään kehittämään ehkä sit osana just tätä toimintakulttuuria tai mitä on yritetty kehittää osana tätä lapsiystävällistä kuntaa. Tämä ei ole mitenkään kattava tai että tässä olisi kaikkea, mutta jotain ajatuksia ehkä tähän meidänkin tämänkin päivän työhön nyt. Ja siellä on myös nuo indikaattorit kehittämiset mukana. Sitten tässä on yksi lainaus yhdestä meidän kunnasta. Siellä tehtiin koordinaatioryhmälle tämmöinen kysely, ja siinä kysyttiin muun muassa, että mitä lapsiystävällisyys tarkoittaa. Ja me puhutaan tosi usein just siitä, että asennemuutos on se kaikkein keskeisin. Se, että me opitaan näkemään lapset eri tavalla. Me opitaan näkemään se lapsuuden itseisarvo, se lasten niin kuin toimijuus, se kaikki. Ja myös se, että me opitaan katsoa tälle lapsen oikeusperustaisesti, että se ei ole mitään hyvän tekeväisyyttä. Se ei ole meidän ystävällisyydestä kiinni, että tehdäänkö me näitä asioita, vaan lapsilla on oikeus siihen, että me tehdään ne asiat ja meillä aikuisilla on velvollisuus siihen. Niin tässä oli yhden meidän kunnan koordinaatioryhmäläisen vastaus siihen, että mitä tämä lapsiystävällisyys tarkoittaa. Että lapsen oikeuksien sopimuksen toteuttaminen on minimivaatimus. Tämän päälle tuleva on lapsiystävällisyyttä. Siinä mun mielestä todentui aika hyvin se asennemuutos, että tässä on mennyt niin kuin, tässä on omaksuttu se ajatus siitä, että tästä oikeusperustaisuudesta. Antoisaa päivää meille kaikille. Mukava päästä työskentelemään. Kiitoksia. Nyt olisi varmasti aikaa parille kommentille ja kysymykselle näihin alustuksiin liittyen. Mä kuljetan tätä. Mä annan sulle toisen mikrofonin. Niin. Hei, Lindbergin Päivi THL:stä ja kiitos näistä hyvistä tietopaketeista. Mä haluaisin kysyä sellaista, että voiko kunta menettää tämän tittelin? Jos sanotaan, että ne esimerkiksi tekee sellaisia rakenteellisia muutoksia, jossa yhtäkkiä niin kuin lapsen asema heikkenee. Nyt kun näitä säästöjä on, niin tämä on aika oleellinen. Joo, kiitoksia kysymyksestä. Tämä on mahdollista, koska tässä on aina se 2 vuoden kehittämissykli, ja sitten se aina aletaan katsoa uudestaan tavallaan siinä, mutta ei ole nyt vielä tällaista kyllä käynyt, että Rimpelän Markku on joskus sanonut, että tunnustus velvoittaa, niin se on ehkä sitten kyllä toiminut. Jatkan tuohon vähän, tuo oli itse asiassa kyllä oleellinen kysymys, että
Et mehän ei haeta tähän malliin millään lailla. Tietysti nyt puhutaan tänään maakuntatoiminta, mutta sä nyt viitasit kuntiin, niin mehän ei haeta tähän mitään niinku niitä hyviä kuntia, jotka niinku pärjää hirveän hyvin. Et meillä on esimerkkejä tässä kuntalistassa, jolla on todella ollut ankeet taloudelliset ajat, ja ne joutunut tekemään aika rankkojakin päätöksiä. Mutta silloin, kun niitäkin tehdään, niin ne voidaan tehdä niin, että harkitaan lapsen etu. Ja siihen me pyritään, koska me ei voida puuttua siihen, että tehdäänkö niitä päätöksiä vai ei, niin kuin niitä leikkauspäätöksiä, miten ne tehdään. Markku ja Maria-Kaisa ainakin on. Joo, kiitoksia Johanna. Saisiko niitä, onko sulla se ne pari viimeistä kalvoa, missä korostui tämä maakuntaosuus, niin kuin tässä, otakseen edellisen vielä. Niin, meillähän on tavoitteena, Johanna toi tosi hyvin selville sen, että mikä on, niin minkälainen on niin kuin lapsiystävällinen kunta. Ja samat nämä kriteerit pätee sitten maakuntatasolla. Ja meidän pitäisi nyt siis tässä LAPE-hanke ikään kuin laajentaa tätä lapsiystävällistä ajattelua tänne maakuntatasolle sillä tavalla, että me ajatellaankin laajemmin siellä tätä lapsiystävällisyyttä. Ja näitä kivijalkoja, joita on olemassa, niin niitä pitäisi jatkossa niin kuin harkita myös tämän LAPE-työn kautta sitten niin kuin maakunnallisina kivijalkoina. Et me otetaan, me ei haeta niin kuin lapsiystävällinen maakuntatunnustusta tulla Unicefilta hakemaan, mikään ei ole jaossakaan, vaan että kunnat sitten voi siellä maakunnan sisällä niitä hakea, mutta että ne tavoitteet rakentuu niin kuin yhteisesti. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää siitä näkökulmasta, että kun nyt tulee maakunta ja sote-uudistus ja lasten ja nuorten palveluista osa siirtyy järjestettäväksi sinne maakuntatasolle, osa jää kuntaa, niin tämähän luo oivan pohjan sille, että meille niin kuin rakentuu yhteiset tavoitteet ja oiva pohja sille hallinnolle, sille lapsiystävälliselle hallinnolle, että näillä kivijaloilla me etsitään niin kuin yhteisiä tavoitteita, jotta lasten ja nuorten palvelut järjestettäisiin mahdollisimman niin kuin hyvin lapsen oikeuksien sopimuksia noudattaen. Et mä haluan korostaa näitä kahta viimeistä kalvoa tämän päivän työskentelyä ja sitten tämän jatkon työskentelyä, kun puhutaan maakunnallisesta kokonaisuudesta. Joo, ja toi kun lainasit tätä veloittamista, niin kyllä se jännä on ollut, että Hämeenlinna on yksi kunta niistä, jotka on aikamoisissa taloudellisissa paineissa ollut. Ja silti me niin kun, meillä edelleen tulee koko aika niin kun asukaspalautteista se, että lasten ja nuorten palvelut on siellä ykkösenä. Vaikka me ollaan leikattu ihan samalla tavalla kuin muistakin. Mutta miten se huomio niin kun nousee sinne ja mitkä tavoitteita asetetaan, niin se on äärimmäisen tärkeää. Ja sitä niin kun maakuntatasollakin pitää sitten pohtia. Joo, kiitoksia näistä puheenvuoroista. Oli todella hyviä ja niin kun korostaa sitä, että niin kun Inka sanoi, että tämähän antaa niin kuin semmoista eettistä perustaa tälle työlle. Että se on tavallaan, ei ole niin kuin joku juridinen kriteeristö tai joku tekninen juttu, vaan eettinen perusta. Ja sama oikeastaan alviivasi, mitä Rimpelä Markku sanoi, että LAPEn kannalta, että vaikka meillä olisi joka kunta lapsiystävällinen, vaikkapa Pirkanmaalla niin kuin 2 vuoden päästä, niin se ei niin kuin vielä riitä, koska sinne muotoutuu se uusi hallinnon itsehallinnon yksikkö, eli maakunta. Ja oikeastaan niin meidän täytyisi sitä puolta miettiäkin aika paljon ja ehkä jopa enemmänkin kuin tätä kunta-asiaa, koska se on uusi juttu, että nyt kun väliaikaishallinto muodostetaan 1.7. lähtien maakunnalle, sitten on maakuntavaalit ensi vuoden alkupuolella, niin nehän on semmoisia merkittäviä asioita, missä aletaan ratkoa sitä, että mikä tämän maakunnan strategia on, mikä tämän niin linja on, mihin me täällä priorisoidaan. Ja silloin se ei ole vaan niin kuin LAPE-palveluasia, vaan se on paljon isompi asia. Että miten siellä maakunnassa ne tavallaan isot johtajat ja sote-johtajat ja maakuntajohtajat ja loppuviimeksi ne, jotka valitaan sinne maakuntavaltuustoon. Että miten ne näkee tämän asian, että sitoutuuko ne tähän. Ja meillä on niin kuin, tavallaan ollaan nyt vähän niin kuin etumatkalla, että voidaan niin kuin alkaa tekemään sitä pohjustustyötä. Mutta se on niin kuin tärkeää pitää mielessä, että tämä lapsiystävällinen maakunta, se on niin kuin tietyllä tavalla laajempi juttu kuin LAPE, jos siinä onnistutaan. Ja että me voitaisiin niin kuin näyttää siinä näiden maakuntien kanssa, jotka tässä on mukana, niin esimerkkejä ja linjoja ja vaikka sitten luoda Unicefille, että teillä olisikin jatkossa lapsiystävällinen maakuntakriteeristö. Koska lasten kannalta niin se on tulevaisuudessa varmaan ihan yhtä tärkeä kuin lapsiystävällinen kuntakriteeristö.
Tämä itse asiassa kiinnostaa muakin paljon just, että suhtaudutaanko me kuitenkin tässä vaiheessa tähän kehittämistyöhön myös niin, että jos jokainen maakunnan kunta alkaa vaikka tehdä tätä työtä ja kokoaa siitä jotain sellaista ikään kuin yhteistä, niin voiko sitä nähdä myös osittain maakunnallisen tason? Ei, että se ei, niin kuin, se ei vaan mene niin. Mä ymmärrän, että ne on itsenäisiä yksiköitä ja silleen, mutta että niin. Että totta kai se auttaa, että jos siinä kunnassa niin kuin jokaisen kunnan valtuutetut on sitoutunut tähän, koska sehän edellyttää niin kuin myös poliittisen päätöksentyön sitoutumista, että se kunta voisi saada lapsiystävällisen, niin se varmasti auttaa siihen maakunnan lapsiystävällisen, mutta se ei, niin kuin, se ei vielä ratkaise sitä, koska siellä tavallaan luodaan ne omat prosessit, omat päätöksenteot, omat maakuntastrategiat, omat palvelulupaukset ja meidän täytyy niin kuin, saada ajettua nämä siihen kuvion sisälle. Tuossa Keski-Suomen LAPE-hankkeessahan on tämmöinen yksi kokonaisuus niin kuin maakunnan lapsistrategian laadinta. Että siitä voi olla myös semmoisia, että miten sitten tavallaan sen tyyppinen työ etenee, niin tavallaan apuja myöskin tähän asiaan. Katja. Kiitos. Katja Sankalahti THL:stä ja sieltä Kirkkonummelta, joka on pyrkimässä tähän tunnustuksen saajakunnaksi. Ja tässä tuli mieleen siis lapsiystävällinen kunta, tärkeä asia ja tosi hyvät eettiset periaatteet. Ja sitten vielä, kun se, niin kuin sä kerroitkin Johanna, että saadaan sinne käytännön toimintaan aidoksi asiaksi, niin loistavaa. Mutta sitten samanaikaisesti hiipii tämmöinen, en tiedä onko se idealistinen ajatus, mutta voisiko sitä maakuntanäkökulmasta alkaa ajattelemaan, että se olisi lapsi- ja perheystävällinen maakunta. Koska mä jotenkin tykkään ajatella tämän lapsinäkökulman lisäksi vielä niin systeemisesti, että se perhe ja lapsi ovat kuitenkin niin kuin systeemi, joka olisi tärkeää myös huomioida sellaisenaan. Joo, no on tässä vähän heitetty meille palloa, että lähdetäänkö kehittämään lapsiystävällistä, lapsi- ja perheystävällistä maakuntaa. Että emme vielä lupaudu siihen, mutta katsotaan mihin tämä vie. Ja tässä on minusta tullut hirveän hyvin esille just se, että tätä kehittämistyötä tehdään yhdessä. Niin kuin Johanna korosti, että me ollaan tehty Hämeenlän kanssa tätä lapsiystävällistä kuntaa. Ja tämäkin on minusta nyt hieno nähdä, että on tämä kaikki viisaus täällä ja tätä lähdetään niin kuin kehittämään yhdessä. Ja niin kuin Maija kanssa sanoi, että ollaan etukenossa jo siihen niin kuin maakuntaan, että nähdään mihin se sitten vie. Et en lupaa vielä nimitykseen yhtään. En lupaa nimitykseen vielä yhtään mitään. Se vaatii lupausta. Ja, siis, ja ilman muuta ymmärretään, että siis perhe on lapsen kannalta se paras tuki. Siinä on pieni ongelma lapsen oikeuksien sopimukseen nähden, kun mennään katsomaan silloin, kun sitä luotiin, niin sitä itse asiassa luonnosteltiin 10 vuotta ja siinä oli vastakkain silloinen Neuvostoliitto ja Yhdysvallat, joka oli siis kovasti luonnostelemassa sopimusta, vaikka on sen ulkopuolella, niin että miten nähdään lapsi, että onko se niinku itsenäinen subjekti vai perheensä osa. Niin siinä on tämmöinen pieni, joka täytyisi vähän jumpata kiistämättä ollenkaan tätä perheen merkittävää roolia. Kun mulla on tässä mikki, niin mulla ideologista puhuttiin, mä olen ideologi ja haluan uskon niin vahvasti tähän, niin kuin tavallaan, tähän oikeusperustaiseen, niin mä haluan vielä palata tuohon osallisuuteen, kun Johanna sanoi, että siinä on 6 kohtaa tuossa meidän rakennuspalikoissa ja että miksi osallisuus on niin tärkeä, niin se ei ole pelkästään niin kuin lapsen oikeuksien sopimuksen viisaus. Mun itseni teki aikoinaan, kun nuorisoparametria julkistettiin ja siellä oli tämä professori Matti Korteinen puhumassa ja hän puhui nuorten osallisuudesta. Ja siitä, että kun sä olet osaton tai et pääse osallistumaan, niin miten se synnyttää yhteiskuntavastaisuutta. Ja se oli mulle se on niin merkittävä ajatus, että jos me saadaan... Mä en purista ollenkaan. Niin, että jos me saadaan kaikki mukaan yhteiskuntaan, siis osallistumaan ja omien asioidensa hoitajaksi, niin yhteiskuntavastaisuus vähenee. Ja meillä on myöskin enemmän niitä tekijöitä, jotka kantaa sen vastuun. Ja meillä on vähemmän huolettavia, kun tätä vastuuta kannataan. Niin mä haluan vielä niin kuin korostaa, että ei se ole sen takia, että vaan että pääsee mukaan. Siinä ei ole se tavoite, vaan ihan oikeasti me tehdään tässä hyvää yhteiskuntaa osallistumalla kaikki. Ja mä voisin, jos saat, voisin vielä sen sanoa, että se voi olla sekin, että nämä on, joo.
lapset tietysti myös elää niissä omissa ympäristöissään, kasvu- ja kehitysympäristöissä, jotka on sitten perhe ja esimerkiksi päiväkoti, koulu, asuinalue, mikä se ikinä onkaan, niin totta kai mä näkisin sen niin tässä Lapessa, että vaikka meillä on totta kai pohja siellä lapsioikeusperustaisuudessa ja lapsiystävällisyydessä, mutta meidän pakko huomioida kaikki ne kehitysyhteisöt ja ne ympäristöt, missä se lapsi sitten itse asiassa elää ja voi hyvin, eikä toivottavasti pahoin. Ole hyvä. Mä olen Kristiina Mattinen, Pelastakaa lapsista, ja ajattelen, että tässä käydään sitä keskustelua nyt vähän niin kuin ylätasolla ja siitä osallistumisesta johonkin tämmöiseen niin kuin vaikuttamiseen. Mutta mä ajattelen, että eikö se koko lapsen niin kuin huomioon ottaminen lähde jo siitä, että hän on mukana sen oman asiansa, omassa asiakkuudessaan, joka edelleenkään ei kauhean hyvin toteudu kaikissa kunnissa, että lasta kuunneltaisiin, kun hän on asiakkaana jossain asiassa kunnassa, missä tahansa se sitten onkin, että on se sitten lastensuojelussa tai missä. Et mä ajattelin, että sieltä kun se lähtee, se kulttuurimuutos, että lasta kuunnellaan hänen ikätasonsa huomioiden, ja sitten, niin siitä se mun mielestä niin kuin lähtee koko ajatus eteenpäin, ja lapset tulevat mukaan siihen osallistumiseen, kun he huomioivat, että heitä oikeasti kuunnellaan myös heidän omassa asiakkuudessaan. Jatketaanko, vai olisitte halunnut vastata? Jatketaan tätä hyvää keskustelua niin Puimalassa, ja nyt sitten mennään vielä perheystävällisiin. Joo, tervetuloa Jaana.